katso tota nättiä kalaa tuolla akvaariossa. Niin, voimmeko vielä olet kotiin ja pistä oman akvaariolle? Jee! Jee, bileet! Mä en pysty hyppimään. Mitä vittuu? Millä sä hypit? XL. Mitä hypiä XL? En mä tiedä, onko se tarkoitus vai ei, en mä tiedä. Tää peli on aika fucked up, sit mennään jonnekin. Mennään tonne. Wow! Mä en saa henkeä! Apua! Saaks tän arkonauti? Ei. Miksi sulla on gitarra? Gitarra! Mennään nyt sinne maailmaan. Voi helvetti! Jylhä kallio. Se on tie elämään. Die, bitch. Ariel, puhu meille. Talk to us, girl. Talk to me, girl. Tai sit se on niin järkyttynyt tästä. Mikä toi leiva juttu on? Mikä leipä? Tässä leivä joku tämmönen. Se on mun sauva. Niin, mut toi kotilo. Se, eikö se oo tässä ton vieressä? Ei. No en tiedä. Me voidaan kävellä siitä läpi. Se on sen pelissä. Mennään nyt tonne. Mennään maailmaa sinne. Täällä se on monta lukua. No sehän sama. En mä kuunnella. Miks? En mä tiiä, no niin mennään lukuun yks. Oo. Arjan on sairas. Tai se tähän on. Elia! Mä toivon, että tästä tulee jännää. That booty dough. Pysähtyyköhän tuo niinku ihmiset ihan systeemi niinku tohon vai jatkuuko se niinku sinne pyrstään? Kai se pysähtyy siihen. What can we do with a drunken sailor? What can we do with a drunken sailor? Mitä nyt? Tamburiini ei soi lainkaan. Paljon ei voida tamburiini. Niin, yksikään soitin ei enää toimi. Nuo häijyt ököt loihtivat meidän soittimemme. Kauheat. Mitä me nyt teemme? Ariel, check that pixel, sinä teet ei. Elsa ja Anna pelastukseen. Miksi heidän soittimensa eivät toimi? Me puhutaan samaan aikaan, Nani Pro. Niin, outoa. Ehkä sinä voit auttaa. Käytä sauvaasi. Ehkä taipuutesi palauttaa soitinten äänet. Miksi se on mulla nyt sininen? Because you're Elsa. Yeah. Mä oon baby. Tai on musiikki takaisin merimiesten soittimiin. Okay. Illioiset merimiehet. Ring! Ring on pinkin. Auttaa. Puhutaan tuolla. Tervehdys! Siis eikö mä voi interaktivoida noiden kanssa? Et näköjään. Mitä sukkaa? Olet hyödytorron. Puhu meille blogi. Mitä järkeä olla toinen pelaaja, kun toinen ei voi tehdä melkein mitään? Oh, jos me jätetään sitä rauhaan. Kuolet, tyhmä. Tässä toi niillä. Oh, surullista. Soittimet eivät inahdakaan. Inari. Inari. Tuu tänne. Mennään laiturille. Nyt kun me pitäis palauttaa noin soittimet. Miten se hoidetaan? Kuinka me hoidetaan? Karjaa takaisin. Sellaista sanoo lumijukko tehtäen sinkään. En näe sua ikinä. Mä oon ihan hyödytä. Sä oot hyödytä. Olen saamat. Voi ehkä kävellä tästä jotain. What the happened? Ei mitään. No, miksi tässä on tommonen juttu sitten ympärillä? Tai sit mä oon healer. Voi olla. Mä oon silleen, voi jee jee, sä aina pelastaa sinut. Kuole onno. Sä voit tappaa mua. Let's go to the boat, out. Ja nyt let's dance, dance, tässä on nää kellot, miksi noi kilisee tolleen hienosti. Tule tanssimaan mun kanssa. Wow! Pitäisikö me edetä? Ei, mä haluan tanssia. Mega! Mennään puhut tälleen eka. Tupakkaus. Aukene. Se Sam, aukene. Uu. Mitä sä painoit? Ympyrä.
Wow. Hyvä. Kuule, taisin nähdä eilen merenneidon. Oh my god. Miss? Ariel on jäänyt kiinni, sekin sika. Läkkää loihtimasta niitä kukkia. Mutko miksi tässä on toi kimalle? Hei, mä puhun sulle. Jokin mättä! No älä. Say no more. Aa, katos vaan. Mä voin tehdä mitään. Noin. Mä voin ehkä tyyli vaan taistella. Jee. Yeah. Mä ainakin siitä appuu. Mä oon vaan semmos soturi. Palkkasoturi. Sä oot mun palkkasoturi. Voi hitto, tää jäbä raiskaa, mutta... Ei siskoni! Sinä olet minun siskoni! En nyt pelastaa ne merimiesten soittimet. Siinä kaikki. Hurraa! Hurraa! Tamburiinini, se soittaa jälleen. Kuulkaa, miten hieno ääni. Voi kiitos, kiitos tyttönen. Okei, miehet, nyt lähtee. Yksi ja ei, kaksi ei, no, ei, no, ja neljä ja kuusi. Tai siis yksi ja kaksi ja kolme. Bileet. Niko, we ain't got time for your dancing. Ha, heidän ensin. Homo. Mä oon tyttö. Sä oot siltä olla homo. Look at that damn. Ihminen. Oh. Kiva, kun tulit puhumaan. Olen Ariel. Olet merenneito. That's what I am. Aivan, merenneito. Siibis. Olen iloinen, että autoit noita merimiehiä. Olen katsos täällä samasta syystä. He eivät ole ainoita musiikkiinsa hukanneita. Kotimaailmani musiikki on myös kadonnut. That lip sync though. Voisit auttaa meitä. No, tahtoisin, mutta en taidat voida mennä veden alle. Veden alla. Taikuutesi auttaa hengittämään veden alla. Girl, mulla on ne ainoat vaatteet, jos haluat, mä kastelen ne. Palauta musiikin aaltojen alle. Under the sea. Oi, kiitos. Kylläpä kaikki ilahtuvat. Tule perässä. Niin hukutaan sinut. Siinä on sut ja sit kun sun aika loppuus, niin hä? Hei, odota minua! Mä saan sukeltaa oikealla tavalla. Kowabunja! Syvänne, selänne. Tapa Ariel salaisessa luolassa. Arielin suunnitelma. Miten se on salainen, jos mä tiedän missä se on? Mä en halua uvita. Mut kun se on Arielin salainen suunnitelma, niin... Suunnitelma? Salainen suunnitelma. And I still can't interact with them. Tuntuu olla hyvältä housuissasi. Kauanko se on ollut sinun housuissa? Voinko mä edes avata näitä? Et puhutaan tolle muijalassa. En. En mä tolle jätkelle halua puhua tolle muijalassa. Saat tän arkun auki. Ai, ton arkun saa. Niin ja minä en saa mitään. Toi menee meidän yhteiseen pottiin. What? Oli loistavaa. Sain laulajani takaisin. Sä olet mies. Ei, oliko se toi vai joku muu? Kai tää peli lagaa. Tästä olisi muuja tuo. No vähän jäljestä tulee. Okei, okay, sit. Toi kukka. Fuck. Sebastian. Tästä irti! En jaksa leikkiä kanssasi tänään. Olen hovi säveltäjä. Mutta sitä ei voi rikata. Vittu. Mitä? No piti oikein infota, että ne meni kävelylle sinne nokkiin asti. So we have the house for our own. Yes. Poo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 
Lopeta! Lopeta! Autetaan Sebastiania. Autetaan Sebastiania. Koska hän on niin kovassa pulassa. Autetaan Stubaa. Auttaa
Niin, ja sä saat pelata tämänkin yksi valmasti. Sebastian on väkivalta. Sebastian osuu lonkeroon, jos painoit oikein. Is he a Japanese porcelain? Mittari on täynnä, hän pääsee vakaasti. Voi vitsi. Auta Sebastian pakenemaan mustekalalta. Squidward. Kalmari. Aloita alusta! Ei vaan keskeltä. Kuole. Mennä aina mä kokeilen. Ei onnistu. Kuole. Kuole. Mitä hittoa mä teen täällä? Mitä hittoa mä teen täällä? Se niinku rakastaa, kun Sebastian pahoittelee sitä. Näyttääkö siltä? Se on enemmänkin silleen, mitä? No sen lonkerotaan ehkä tykkää. Ehkä se on niitä henkilöitä, jotka tykkää kivusta. Tai sit se on hyvin stimuloivaa. Aika yksi toivottavasti tällä. Hei hei! Aloita alusta! Nigga, what the fuck? Miks? Mä tiedän. Sinä ai se on mun vuoro. Ei. Se ei ota niitä. No ei se munkaan. What the fuck? Sä ei ota tota ympyrää! Se ei ota nii. What the fuck? En tiedä yhtään. Pitäisikö meidän vaikka ohjaa? No vai ihan. Se ei ota tosta ohjaamista. Hei, et sä voit tehdä noin, ne menee solmuun. Ne menee miksi? Meneepä sano nyt tänne se. Onko mitä mä... Paina sitä. Ai se... Nyt se toimii mulla. Mitä vittuu? Siis toi on ihan brand new ohja, mutta... Mitä? No ei ole, ei. Hups! Mitä sä teet? No kun mä vahingossa painoin, kun mulla oli X-llä ja sit se oli samalla neljällä, niin... Millä logiikka? Tuo mustekala tykkää sinusta. No niin. Nolona. Minulla on hyvin tärkeä tehtävä. Kaikki Atlantiksen musiikki on vääristynyt. Jopa kadonnut tykkänään. Lisäksi oudot olennot ovat saapuneet uhkaamaan valtakuntamme rauhaa. Oh my god. Miehetkö? Tiedän. Siksi tulin. Yritämme saada selville, mitä on tapahtunut. Liitytkö joukkoon? Ei mennyt sitä. Toki. Näytä tietää. Ja nyt nää toimii. Mitä paskaa? Ei mulla vaan toimi. Onks toi ohjaan oikeesti rikki? Mennään kokeilla toisessa pelissä. No venää, jos mä otetaan se toinen ohjaan. Ja sä en tiedä, missä se edes on. Jospä mä sit vaihdan nää takas. Eepäin. Mä en edes tiedä, minne mä sen laitin. Ai se on täällä. Under the sea! Under the sea! Seuraa Sebastiania. Ei! I will, I will! Midnight bitch! Jäkkä, jäkkä, jäkkä! Tai sitten tätä peliä ei vaan oo tehty kaksi päätöksi. No ympyrä ei ainakaan tule, niin muistaisin tässä ohjaamassa. Mennään eteenpäin ja katsotaan sitten. Bimangi. Ei mikä toi? Aha. Se tulee automaattisesti. Ariel! Mä raiskan sut.
Paska, veitsi. Ei muita ongelmia. Henkisiä ongelmia. Niitäkin voi olla. Ja esiintyä. Luola. Tää on se, missä se varmaan... Mutta Eurooppa on niin vapaa maa. Eurooppalaiset on lehtiä kanssa. Mä oon ihmisaarteita. Ihmisaarteita, ihmisiä. Niitä olennoita, jotka varastavat musiikkia valtakunnastamme. Ne ovat vieneet jopa merikansan lauluäänet. Ja se, että ei voi laulaa, voi, se surettaa kaikkea niin. Tarvitsen aina. Uskon. Nyt, jos vain voit. Reagoi mua ajatus. Hei, kokoelmani. Ne otukset ovat täällä. En halua menettää aarteitani. Yeah, it's all about you. Pelasta Arielin kokoelma ottamalla aarteet kiinni. Sebastian auttaa siirtelemällä ämpäriä. Kuplat aarteen ympärillä tarkoittavat, että se putoaa. Ruudulla oleva mittari täyttyy sitä mukaan, kun pelastat aarteita. Okei. Okay. Oletko tehdä tämän vielä kaksi kertaa? Ykköspelaaja! Minä! Voi minä! Ei. Pelasta Arielin ihmisesinekokoelma. No onneksi tästä tarvitsee ehkä vaan liikkua. Hei, ne tulee tuolta. Sori Ariel. Aliel. Who give me that fork? And that fork. Ja toi fork. No niin, bro, that's siivoamies. Siivoamies. Yeah. Eihän kukaan täällä ole mitään varastamassa, vaan pelkästään kivuttavat maahan. Ne rikkoo. Oi vittu! Hei, mitä sä teit? Sanoi, että sä voi oikeesti mennä silleen, että sä voit tikkua siitä reunasta helvettiin. Kakkospelaaja! Miks toi? Pelasta Arielin ihmisesine koko ajan. Shakeri paikkana. Shakeri paikkana. Mitä? Tää oikealle menevä nuoli ei toimi. No niinku se helvetin analogisessa. Niin, niin, mutta se on kiven painava nuoli nähtää. Voiko sinne mukaan liikkuu? Voi. Joko tää peli on rikki, tai sit nää kaikki ohjelmat on rikki, vaan se toi yks. Tai sit tässä pelissä on vaan vammainen suunnittelu. Meidän pitää testata toisella peleillä. No aina haluan ainoa, mutta... Missä voi niinku käyttää ympyrää ja kaikki näin. Voi kiitos, Sebastian. Emili, mitä? Te palastitte koko ajan. Onks meidän nimi Emili? Nyt sä oot Emili. Eikö sä oot Emili? Mä oon Ande. Nyt kun aarteet ovat turvassa. Joo. Mut kun se oli silleen Emilille ja sinulle myös, niin se kamera vaihtui minuun. Eli sä oot Emili. Wuhuu! Paitsi et sä oot kyllä Anna mut. Niin. Jansa. Mä oon heille väärää tietoa. Tää peli ei oo sitä terävimmästä päästä. No ei. No varmaan sotais tää tapahtuu tyyli. Ja noin. Oh hell no! Jos yksi levu meni niinku tolleen ja tässä no, on... No kauan me ollaan pelattu. 40 minuuttia. No niin. No siinä oli kaikkialaisia ongelmia mukana. No niin, mutta se on ehkä jotain 10 minuuttia. Oota, pystytään nyt pois. Ei, en pysty edelleenkään. No hyppimään mä pystyn. Yeah. Mut ympyrä ei toimi. No ainakin sä pystyt hyppimään. Niin, mut sitten kun sitä tarvitaan, niin sitten... I'm walking on... Oh... Siis miten hitossa ihan nopeusohja ei voi toimia. Sitten siinä on vielä läpsiä ympyrä, jotka ei toimi. Merestä puuttuu vielä paljon ääniä.